Hei ja tervetuloa Inkeri and Iphone. Nyt mä teen ihan tavallisen koulumeikin, ihan kouluun mennään ihan aamulla, että ei tarvitse kauhean semmoiset pitkät ja kaikenlaiset. No sitten aloitetaan. Ensimmäinen vaihe on nuo luomivärit. Tämmöiset Spotlight-luomivärit ja ne saa Girlitistä. Ja niiden sisällä on erilaisia. Ja sitten minä alan käyttämään tätä Winterkin Dream, tätä pinkkiä. Laitan sitä tämmöisellä Girlitissä, taas saa oltava juttu. Peili. Sitten mä laitan pikkusen lisää. No ja sitten vain toinen. Että voi vaan sormella pikkusen levittää. No ja sitä ei tarvitse paljon näkyäkään, vaan ihan pikkusen lisää kumpaakin. No ja sitten tuo toinen vaihe. Toinen vaihe on tuo puuteri. Tämä on aurinkopuuteria. Ja tästä sitä sitten saa. No, sitten muutetaan tätä puuteria pikkusen tätä näin ja sitten vain puuteria pois. No ja sitten voi pikkusen käsillä levittää näin. Mutta älkää sitten koskeko liikaa naamaan. Sitten tulee paljon fillejä. No ja sitten kolmas vaihe on ripsiväri. Tämmönen ripsiväri, perus 3D Glam. Ja tämä on Eveline ja saa ihan peruskaupoista. Tässä on sitten ihan tämmönen ja sitten katsotaan vaan peiliin itseään. Pikkusen lisää. No ja sitten kyllä voi laittaa tätä alhaallakin, mutta mä en oikein käytä silleen. Ja sitten vain neljäs vaihe, neljäs vaihe on ihan vain huupu. Lip gloss huulikiilto, jonka saa ihan vain H&M:stä. Sitten vaan avataan näin. Että niin tyhjä, että oho, nyt tuli ihan kauhean kasa. Nyt on vaan huoli. Ja sitten vain tämä koko koulujuttu on tehty. On käytetty tämmöstä Chanel tätä peiliä, vaikka täällä on kyllä luomivärejäkin. Ja sitten tietysti aurinkopuuteria, tämmöstä huulikiiltoa, niin kuin on jo kerrottu. Ja ihan tämä maskara tai mikä ne onkaan. Ja sitten vaan tätä Winter Dream. Niin tämmönen se vain tulee olemaan ihan tavallinen koulupäivä, arkipäivä, jos vaikka jonnekin kiire, niin helposti sen saa ja nopeasti. Heippa! Kommentoikaa ja laittakaa likeja ja tietysti voitte jakaa niitä muitakin paikoissa. Hei hei!